Moikka, mä oon Palomäen Karita Body Sense Coachingista. Tässä videossa käydään läpi Stanley Rosenbergin kehittämä vaagushermon aktivointi ja tokikin muidenkin aivohermojen aktivointi tämmöisen katseenpitoharjoituksen avulla. Kyseessä on todella yksinkertainen menetelmä, mutta tosi mielenkiintoinen siinä mielessä, että se ikään kuin auttaa meidän aivohermojen yhteistyön, jota ne siis tekevät koko ajan ja pyrkivät tekemään, niin sitä yhteistyön kautta sen vaagushermon aktivointia. Ja miten ihmeessä silmät vaikuttaa siihen rauhoittumiseen, niin tämä on aivan mielenkiintoinen juttu, ja sitä ikään kuin itse asiassa koko ajan myös tutkitaan yhä enemmän, että visuaalisella järjestelmällä on ihan mielettömän iso merkitys meidän moniin toimintoihin ja systeemeihin meissä. Ja opiskelen toiminnallista neurotiedettä tällä hetkellä, ja sielläkin tämä visuaalinen puoli tulee ihan mielettömän vahvasti mukaan, että me pystytään esimerkiksi testaamaan sieltä visuaalisen järjestelmän kautta meidän hermoston semmoista synnynnäistä toimintaa ja synnynnäisiä ominaisuuksia. Ja sieltä on ehkä niin kuin luotettavinkin testata, koska se on tätä meidän keskushermostoa ja miten se reagoi tiettyihin juttuihin, niin sitä pystytään testaamaan. Mutta tämä on vähän eri asia. Ja mä tykkään siitä, että mä pystyn tarjoamaan omille asiakkaille mahdollisimman simppeleitä, yksinkertaisia tapoja opetella sitä omaa rauhoittumista ja tasapainottumista. Ja muistakaa, aina ei ole myöskään kyse rauhoittumisesta, vaan mieluummin ehkä on hyvä puhua tasapainosta tai tasapainoon ainakin hetkeksi aikaa pääsystä, tai sitten ihan vireystilojen säätelystä. Et jos me olemme ylivireystilassa tai alivireystilassa, kuinka päästään sinne luonnollisempaan tilaan, joka ei siltikään ole mikään sellainen pysyvä tila, vaan sekin on elävä tila. Mutta siellä me emme ole niin kuin hermostoa liiallisesti kuluttavassa tilassa, kuten ollaan täällä yli tai ali. Kumpikaan ei ole niin kuin pitkällä aikavälillä hyvä asia. Ja tosiaan tämä harjoitus on sellainen, tämän voi tehdä maaten, tämän voi tehdä istuen, nyt siis harjoitellaan istuen. Ja mä annan joitakin niin kuin helpottavia vaihtoehtojakin tähän, kerron ne tässä matkan varrella. Rosenbergin kirjaa suosittelen ihan lukemaankin, semmoista kuin Opas vaagushermon parantavaan voimaan. Siellä löytyy tämäkin selinmakuulla tehtävänä perusharjoituksena. Siellä on istuen vähän erityyppinen harjoitus ja näin, mutta nyt mä sovellan tätä mahdollisimman yksinkertaiseksi. Ja niin, että jos sulla vaikka on olkapäävaivaa tai muuta, niin sun ei tarvitse laittaa käsiä niskan taakse, mikä on esimerkiksi siinä makuuasennossa tehtävässä harjoituksessa se yksi vaihe. Niin se ei mitenkään edellytä sitä, että ne kädet olisivat siellä niskan takana. Se on yksi hyvä lisä, mutta ei välttämättömyys. Ja kun me liikutetaan silmiä, voit vähän kokeillakin, että jos liikuttelisi vähän silmiä eri suunnille, niin siellähän meillä on silmää liikuttavat lihakset. Ja niille on ne omat aivohermot siellä myöskin. Ja me tiedetään, että niissä aivohermoissa on ikään kuin semmoisia parasympaattisiakin säikeitä, eli rauhoittumiseen liittyviä säikeitä. Ja kun niitä on, niin ne toimivat siltä osin sitten vaagushermon kanssa yhteistyössä. Ja tässä on se peruste sille, että kun sä pidät katsetta tietyssä asennossa, niin sitten se vaagushermokin sieltä saadaan jonkun verran vähintään aktiiviseksi. Ja yleensä on niin, että kun tätä harjoitusta vaan tekee usein säännöllisesti, niin se rupeaa koko ajan tulemaan selkeämmin se vaagushermon aktivoituminen sieltä esille. Eli aluksi se voi olla semmoinen, että en mä oikein tiedä, tapahtuuko se, niin sekin on ihan luonnollista, että näin voi tapahtua. Että ei heti huomaa niitä merkkejä. Ja nyt mä teenkin niin, että mä en kerro mitään merkkejä sulle tässä alussa, vaan lähdetään kokeilemaan. Hyvä testiliike on se, että jos sä kääntelet
päätä vähän niin kuin kierrät päätä sivulta toiselle näin, niin mieti, että onko se niskan liike minkä tuntuinen, laatuinen, onko puolieroja puolelta toiselle, tuntuuko ehkä kipuakin jossain liikkeessä tai kohdassa siellä, että ihan vaan noteeraa ne omat tuntumat aluksi sieltä. Kun me ollaan tehty tämä silmien harjoitus, niin sitten me testataan uudestaan toi niskan liike. Ja periaatteessa ei ole väliä, että kummalle suunnalle sä liikutat silmiä ensin. Stanley Rosenbergin kirjassa lukee oikealle, mutta mä oon itse kokeillut molempia suuntia, eikä mä en ainakaan huomaa mitään eroa, joten ohjaisin sinuakin vaan päättämään, että sä voit tehdä kummalle puolelle tahansa ensin. Silläkin tavalla voi aloittaa, että jos nyt huomaat, että toiselle suuntaan se katseenpito on vähän niin kuin raskaampaa tai jotenkin hankalampaa, niin sä voit senkin mukaan valita. Teekö sä ensin sen helpomman puolen ja sitten sen vähän hankalamman tai jopa toisinpäin, että se on ihan sun oma valinta sitten. Tätä mä korostan, että kun hetken päästä lähdetään, mä näytän tässä, että lähdetään katsomaan sivulle, eli pidetään pää keskikohdassa, silmät vaan kääntyy sivulle. Niin on tosi tärkeää, että niitä ei tarvitse viedä ihan tonne niin pitkälle sitä katsetta kuin vaan pystyy, koska se on aluksi varsinkin tosi raskasta silmille. Niin mieluummin ota sellainen pehmeä katseen siirto. Ei tarvitse yrittää sinne viimeiseen pisaraan, viimeiseen näkökentän alueeseen asti. Se on useimmilla aika raskasta ja voi tulla vähän semmoinen epämukavakin olo, niin ei missään nimessä kannata tätä harjoitusta luovuttaa, vaan ota vaan pehmeämpi se katse sinne. Niin nyt saat ihan valita siitä, että vietkö vähän enemmän sinne sivulle sitä katsetta, vai onko se ehkä vähän sillain kevyemmin ja pehmeämmin siellä. Joskus toki jollakin, jos se on liian pehmeästi, että se on vaan ihan pienesti näin, niin se ei sitten riitä auttamaan, tehostamaan sitä. Mutta tämä on tosi tärkeä tieto sulle, koska useimmiten saatetaan vaan suoraan ohjata, että vie niin pitkälle kuin suinkin. Ja se voi olla aivan liikaa. Eli kuuntele siltä osin itseäsi. Mutta lähdet mihin suuntaan tahansa viemään. Mä nyt teen itse sinne oikealle, niin kuin sä saatat nähdä nyt vasemmalle, mutta ihan kummin päin vain. Eli pää pysyy keskellä ja sitten suoraan siihen sivulle se katse. Tätä yleensä pidetään noin puoli minuuttia, mutta voi pitää vähän pidemmänkin aikaa, jos siltä tuntuu, että haluaa pitää. Mutta huomioi se, että jos tuntuisi epämukavuutta, niin tuu mielellään jo aikaisemmin, nyt alkuvaiheessa varsinkin pois, koska se epämukavuus tyypillisesti alkaa lievittyä sitten, kun sä oot hetken aikaa harjoittanut tätä harjoitusta. Jo muutama harjoituskerta, niin se alkaa helpottaa. Tuo katse takaisin keskelle. Ja tässä usein tarvitaan vähän sellaista adaptoitumista, että jos sen silmät on ollut pitkään sivuilla, niin vähän tarvii tauottaa tässä kohtaa. Voit miettiä, tapahtuiko mitään sun olossa, kun sä pidit tuolla sivulla katsetta. Jos huomaat, niin huomaat, me mennään siihen hetken päästä. Siirrä katse toiseen suuntaan hetkeksi ja löydä se paikka, missä sun on tällä hetkellä hyvä pitää. On tärkeää, että se pää ei lähde isosti mukaan, vaan mahdollisimman hyvin pää pysyisi sinne suoraan eteenpäin. Mutta silmät katsoo sivulle. Vielä hetken aikaa. Eikä tarvitse niiden sekuntien kanssa olla niin tarkkaan tässä, vaan ihan se puolesta minuutista minuuttiin on yleensä se tyypillinen. Ja tuo takaisin keskelle. Ja taas jos tekee mieli vähän adaptoitua, niin anna sen tapahtua. Ja nyt voit miettiä, tapahtuuko jotakin sun olossa. Jos ei nyt ensimmäisellä kerralla tapahtunut, niin ei hätää. Kannattaa tehdä uudestaan muutaman kerran ja kokeilla. Mutta aika tyypillistä on, että huomaa niin kuin jonkunmoista rauhoittumista, raukeuden tunnetta. Mä huomasin jo, vaikka mä hölötin siinä ensimmäisessä silmänliikkeessä, niin mulla alkoi tulla lämmin.
Eli se selkeästi se parasympaattinen hermosto lähti niin kuin aktivoitumaan. Ja tässä kun pidin toiseen suuntaan, niin alkoi hengitys syventymään ihan automaattisesti. En yrittänyt tehdä sitä. Voi tulla ihan tällainen, että tulee se semmoinen huokaus tai voi tulla haukottelun tarve, jopa sitten nielemisen tarve. Eli nielemisrefleksi, jos aktivoituu, niin se on tarkoituksellinen, koska sielläkin on vaagushermo, yksi hermo niin kuin yhden lihaksen kohdalla niin kuin hermottamassa sitä nielemistä, niin se ei ole mitenkään tavatonta, että siinä kohtaa jos tulee se tarve siihen nielaisemiseen. Mutta nyt kun mä nämä avasin, niin nyt kokeilepas vielä tehdä se pään kierto. Ja mieti, että onko siinä laadussa ja liikkeen niin kuin, laajuudessa tietyllä tavalla tullut muutosta, tai jos sulla oli jumin tunnetta tai kipua, onko se sama, onko se muuttunut. On ihan normaalia, ettei välttämättä tunne mitään isompaa, mutta sekin on ihan tyypillistä, että huomaa niin kuin heti ensimmäisellä harjoituksella, että kas kummaa, että nyt muuten onkin paljon vapaampi se niska. Kun me tehdään silmillä jotakin, niin meillä aktivoituu kallonpohja niin kuin sillä tavoin sopivasti niin, että se myöskin sitten rentoutuu tässä harjoituksessa. Ja sen takia se lähtee jo aukeamaan. Plus Rosenberg sanoo, että 2 ylintä kaulanikamaa myös niin kuin lievittyy se semmoinen jumi siellä tämän harjoituksen ansiosta. Ja tällä niin kuin yläniskassa 2 ylimmän kaulanikaman alueella tapahtuu enin tästä kierrostakin. Et sen takia tämä kierto on se testiliike tässä. Tämän kierron voi siis, päänkierron, sitä ei tarvitse tehdä, jos ei halua. Se on vaan sellainen, niin kuin, että voi ihan tutkia ja testata. Toki se on ihan hyvä niin kuin välillä jumpatakin ja liikutella, se on ihan ok. Mutta jos haluaa tehdä tämän niin kuin tosi nopeasti, niin käytännössä sä et tarvitse kuin sen, että sä siirrät katsetta toiseen suuntaan hetkeksi ja toiseen suuntaan hetkeksi. Ja mitä useammin tämän on tehnyt, niin aika tyypillistä on se, että kun on jopa 10 sekuntia pitänyt katsetta siellä sivulla, niin tulee ensimmäisen kerran, sun ei tarvitse pitää enempää. Sä voit saman tien siirtyä sitten toiselle puolelle. Niin tämä saattaa jopa nopeutua sitten, kun niin kun ne aivohermot osaa toimia yhteistyössä siellä ja se niin kun paranee se niiden välinen yhteistyö. Ja tietenkin hirmu tärkeää on se vaagushermo, että se oppii niin kun toimimaan uudestaan. Jos on pitkittynyttä stressiä, niin se ikään kuin unohtaa sen tehtävänsä, se ei pysty toimimaan, jos meillä on tosi kovasti sitä ylivireystä siellä jatkuvasti päällä. Koska se vaagushermo on se hermo, joka yrittää automaattisestikin tasata sitä meidän hermostoa. Ja se ei välttämättä enää osaa, jos on liian pitkittynyttä kuormitusta ollut elämässä. Sitä voidaan siis uudelleen harjoitella ja siitä tässä on kyse. Ja sitten esimerkiksi oma kohtainen kokemus, eli jos vaikka herään keskellä yötä, on vaikka ihan pilkkopimeää siellä makkarissa, nukun yleensä kyljelläni, niin kun mä olen siinä tyynyä vasten, niin mä saatan silti tehdä tämän, jos mä huomaan, että uni ei tule ihan heti. Niin mä vaan ajattelen siinä kyljelläni maatessa, että siirränpä katsetta kohti tyynyä hetkeksi. Sitten on siinä hetken ja siirränpä katsetta kohti kattoa hetkeksi. Ja yleensä aika tyypillisesti mä oon minuutis parissa nukahtanut sen jälkeen, kun sulkee silmät ja pyrkii vaan rauhoittumaan. Eli kannattaa kokeilla soveltaa tätä monin tavoin. Jos sä teet tämän siellä selinmakuulla vaikka nukkumaan mennessä, niin silloin sä tosiaan voit laittaa nämä sormet ristiin ja pitää täällä niskan takaraivon kallonpohjan alueella. Niin se ohjaa myöskin sitä oman kosketuksen kautta sitä aktivaatiota ja sitten vähän niin kuin avaa tätä rintakehää, mikä on se yksi tarkoitus kanssa sillä. Mutta jos sulla on olkapäät kipeät, niin ei missään nimessä tarvitse tehdä tuota asentoa. Silti voin sanoa, että se on ihan suositeltava, että saa sitä rintakehää sieltä ikään kuin venytettyä ja rintalihaksetkin vähän avautuu sieltä, jos varsinkin tuntuu, että meinaa se asento herkästi mennä tämmöiseen suoja-asentoon. Mutta hei, lähdepä kokeilemaan tätäkin ja tämän
tämänkin kanssa on helppo edetä ja miettiä, että minkälaisissa arkisissa tilanteissa tätä voisi hyödyntää. Helppoa, vaikka istut bussissa tai muualla, niin tämä on helppo tehdä, tai keskellä työpäivää voi hetkeksi aikaa pysähtyä nukkumaan mennessä erilaisissa tilanteissa, koska lopulta sä et tarvitse kuin sen, että sä siirrät katseen niin kuin hetkeksi aikaa eri suunnille sivuille. Kiitoksia.